Tässä on Minecraft-maailma, josta on jäljellä vain 1%. Tässä haasteessa mä vedän Minecraftin läpi tällä alueella. Tästä maailmasta löytyy monta kerrosta, ja jokaista kerroksesta löytyy jotain, joka tulee auttaa meitä tämän pelin läpäisyä varten. Osa näistä kerroksista on lukossa, ja avautuu vasta tämän sarjan edetessä. Tää on jakso 3 ja viimeinen jakso, ja tässä meillä avautuu kaikki meidän kerrokset. Eli jos et on nähnyt jakso 1 ja 2, niin käy kattoo ne, ja tuu vasta sen jälkeen kattoo tätä videoa. Viime jaksossa me rakennettiin mobifarmi, joka mahdollisti meille loputtomat XP. Näillä XP:llä me saatiin vihdoin enchantattua meidän hyvä povi, joka tulee auttaa meitä endissä tässä jaksossa. Kaiken tämän lisäksi me hankittiin myös viime jaksossa Ender Eye, jotta me päästään tässä jaksossa endiin tosi nopeasti. Mutta nyt mennään tähän viimeiseen jaksoon ja katsotaan miten tää alkaa. Okei, nyt on jakso 3 ja me vihdoin päästään endiin tappaa Ender Dragonin. Mutta ennen kuin lähdetään endiin, niin yritetään saada Diamond Armorit, eli nyt kun meillä avautuu nämä kaikki viimeiset tasot, niin voidaan lähteä etsiä tuolta Diamondia tuolta alhaalta. Ja siis tietenkin meidän pitää enchanttaa ne, mutta se on varmaan aika helppo homma, koska meillä on nyt jo se XP-farmi ja enchantment table, eli meidän pitää hankkia vaan nyt ne Diamond Armorit. Vähän me kyllä joudutaan ottaa puuta tästä, koska meillä tulee loppuun nämä tikkaat ja me halutaan tehdä nämä tikkaat sinne alimpaan kerrokseen asti. Okei, nyt meillä varmaan on riittävästi. Eli nyt vaan tehdään näitä tikkaita niin paljon kuin meillä on puuta. Ai niin, täältäkin oli unohtunut näitä tikkaita, eli tähän laitetaan parit. Ja tää oli se viimeinen kerros, mihin me päästiin viime jaksossa. Eli tän alapuolelta löytyy seuraava uusi kerros. Okei, täällä on ainakin paljon ironia, eli tää on joku tämmönen luolastosysteemi ilmeisesti. Okei, no tää on ihan hyvä, koska ironia me saatetaan tarvita vielä. Tuolla näkyy meidän seuraava kerros ja siellä on näköjään vettä, eli nyt mennään sinne jotenkin. Mutta hyvä, että me tehtiin näitä tikkaita, koska muuten taas tosi työmaa päästä ikinä pois täältä. Eli nyt laittaa nämä tikkaat ja sitten mennään sinne seuraavaan vesikerrokseen. Okei, nyt löydettiin tää, eli täällä on vettä. Oh my god, täällä on Guardiansseja. Okei, nyt meidän pitää päästä pois täältä. Nää hyökkää meidän kimppuun heti. Okei, jos mä jotenkin blokkaan tän seinän, niin ehkä ne ei voi tappaa meitä. Äkkiä. Okei, mä varmaan kuolen tänne. Äkkiä ylös. Okei, tää on ihan mahdoton tehtävä. Nää hyökkää heti mun kimppuun. Näitä on tuolla varmaan 10. Äkkiä vaan blokit. Mä en halua kuolla. Näitä on miljoona. Ai. Okei, vielä viimeiset blokit tähän ja... Voi ei, mä blokkasin, mut voi, nyt mä kuolen. Okei, toi oli liian lähellä, mutta nyt me saatiin tehtyä tää tunneli tähän. Okei, päästiin seuraavaan tasoon. Mitäs täältä löytyy? Ainakin lisää ironia, mutta missä meidän timantit oikein on? Okei, äkkiä vaan seuraavaan kerrokseen, koska me tarvitaan sitä timanttia nyt. Okei, täällä on joku luolasto. Musta tuntuu, että täältä löytyy meidän ekat timantit jostain, mutta täällä on myös ihan sairaasti mobeja. Okei, emeraldi tästä vaikka, en mä tiedä tehdäänkö me tällä mitään. Okei, mä selkeästi menin vaan ympyrän. Missä mun timantit on? Mä haluan jostain timanttia. Okei, täällä on meidän ekat timantit ja arkku, jossa ei oo mitään järkevää, mutta okei, let's go, me löydettiin sentään timanttia. Okei, 3 timanttia, se on ihan hyvä alku, mutta me tarvitaan armoreihin aika paljon, eli täältä pitäisi löytyä jostain lisää. Okei, täällä on spawneri, jolla me ei tehdä yhtään mitään, missä meidän timantit on. Okei, mennään vielä alempaan kerrokseen, sieltä varmaan löytyy. Oh my god, täällä on siis Wardenin tällainen base. Eli jos ei joku siis tiedä, niin Warden on niin kuin Minecraftin pahin bossi, jota mä en todellakaan pysty tappaa ja... Apua. Se syntyy, jos mä teen ääntä. Ja toivottavasti se ei syntynyt nyt. Jotain mölyä kuuluu tuolta. Jos mä ammun tähän, niin syntyykö se? Apua. Jostain syystä se ei näytä syntyvän, vaikka mä ammun tähän, eli... Onkohan toi turvallista mennä tonne vai syntyykö sitten kun mä oon tarpeeksi lähellä? Mä en oo siis ikinä fightannut tätä vastaan vielä. Okei, nyt me ainakin saatiin joku achievementti, eli toivottavasti se ei synny kun me mennään tonne alas, mutta meidän on pakko mennä tänne. Okei, jos mennään nopeasti ja tuhotaan vaan nää
Ja sit jos se spawnaa, niin juostaan karkuun sairaan nopea. Mä en silti jotenkin uskalla liikkua täällä yhtään, koska jos se onkin täällä jossain, niin mä kuolen tyyli heti. Nää äänet on ihan sairaan kuumottavia, mitä täällä on, mut mä yritän tuhoa nää kaikki jutut, mistä se spawnaa, niin sitten se ei varmaan tuu tänne. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, kun tuolla ulkona on päivä, niin täällä on niin valosaa, että se ei spawnaa, mut mä en silti luota tähän sekuntiakaan. Mä yritän nyt etsiä nää kaikkia tuhota nää ennen kuin tänne tulee yö. Okei, olikohan tää viimeinen vai onkohan täällä jossain vielä lisää? Mut äkkiä tuhotaan nää. Mä haluan nää sitä Wardenia. Okei, nyt nää kaikki pitäisi olla tuhottuna. Nyt me voidaan varmaan katsoa chestit. Ja sen ei pitäisi pystyä enää spawnaa. Okei, täällä on God Apple. Se on ihan hyvä. Muuten aika turhaa tavaraa. Entäs täällä toisessa chestissä? Okei, no ei oikeastaan mitään mitä me haluttais. Okei, nyt mennään vaan äkkiä täältä pois eikä palata tänne oikeesti enää ikinä. Okei, nyt me ollaan kaivettu aika alas ja tossa oli laavaa, johon me melkein tiputtiin, mut nyt etsitään se end-portaali jostain. Ja tässähän se onkin. Okei, nyt me löydettiin tää portaali ja ainoa mitä meiltä enää puuttuu niin on timantit, koska meidän pitää tehdä timanttiarmorit ennen kuin me voidaan mennä tonne. Okei, täällä chestissäkin on ihan semi-tarpeellista kamaa, koska mä en yhtään tiedä minkälainen se endi on, niin me saatetaan tarvita näitä. Tuolla katossa näkyykin meidän ekat timantit, ja sit me pitää etsiä näistä kaikista alimmista tasoista, mitkä me ollaan nyt avattu, niin ne loput timantit. Me tullaan tarviin noin 25 tai vähän yli, riippuu halutaanko tehdä miekka. Jaa, löytyi lisää timanttia, ihan sattumalta. Okei, nyt meillä on 26 timanttia, tässä kesti jonkin aikaa, mutta nyt meillä on tarpeeksi armoreita varten. Nyt me voidaan luopua näistä vanhoista armoreista ja tehdä uudet. Okei, meillä jäi 2 vielä yli, niistä me voidaan varmaan tehdä miekka. Eli nyt meidän pitää vaan enchantata nää ja siihen me tarvitaan XPtä, eli meidän pitää mennä sinne meidän XP-farmille. Ennen sitä voitaisiin tehdä miekkailla, me voidaan sitten tappaa niitä mobeja nopeammin. Okei, täällä on näköjään muutama valmiina, mutta me tarvitaan tähän paljon lisää. Eli nyt me afkataan tässä ihan sairaan pitkään, kunnes meillä on tarpeeksi leveliä enchanttaa meidän kaikki armorit. Mä oon ihan just 50-levunen ja musta tuntuu, että se on enemmän kuin tarpeeksi, ainakin toivottavasti. Ja nyt mä oon 50-levunen. Okei. Noi skeletonit näki mut aina välillä tuolta ja ampui noita muita mobeja, niin mulla on varmaan pelin kaikki mahdolliset CD-levyt, mitä tässä pelissä on. Siis harmi, ettei me tehdä näillä mitään, mut mulla on varmaan kaikki värit, mitä tässä pelissä on. Ja mä sain ne kaikki tällä yhdellä kerralla. Tää on ihan sairasta. Näitä on vieläkin jäänyt tänne, koska kaikki ei mahtunut mun inventoriin ja me ei saada noita keskimmäisiä, mutta mulla on näitä nyt ihan sairaasti. Kattokaa kuinka paljon mulla on näitä. Mutta nyt mennään enchanttaa mun armorit. 50 levua varmaan riittää. Okei, nyt me etsitään siis Protection 3 ja 4 ja katsotaan mihin me saadaan parhaat. Okei, Unbreaking, sillä me ei tehdä mitään. Okei, tää oli ainoa missä oli 3, eli otetaan tää. Ja sit toivotaan, että me löydettäisiin jokin muuhun taas Unbreaking ja Fire Protection, Unbreaking, okei. Mä en oikein tiedä mitä mä tekisin nytten. Okei, siirretään tää tonne sivummalle, että me saadaan pienempiä enchantteja. Mihin se hävis? Okei, se on täällä jostain syystä. Eli mitä mä olin nyt sanomassa, että siirretään tää tänne sivuun, että me saadaan pienempiä enchantteja ja sitten noi tavallaan resettautuu, niin me voidaan ehkä saada noihin armoreihin jotain parempaa. Okei, ja nyt me saadaan tähän kypärään IV, eli tää on tosi hyvä.
Tuolla toisella enchantmentilla me ei tehdä mitään. Ja unbreaking, mitä tää toinen antaa. Protection EV, okei, ottaa vaan tää, ei se on niin tarkkaa. Ja siinä ei näköjään tullut mitään, joka hyödyttäisi meitä. Tässä on lootingi. No, sharpness 3, okei, se on ihan hyvä. Okei, nyt kerätään kaikki tavarat, mitä me tarvitaan. Ja sit lähdetään tappaa Ender Dragoni. Ai niin, mä olin kokonaan unohtanut, että meillä on täällä näitä enchantment bookkeja, mitä me löydettiin sieltä temppelistä. Käytetään nää itse asiassa vielä ennen. Näistä lehmistä me saadaan hyvää ruokaa, kun me tapetaan nää povilla, niin niistä tulee suoraan kuukattuja pihvejä. Okei, mä sanoisin, että tässä on aika lailla kaikki, mitä me tullaan tarvii. Ja nyt me voidaan lähteä sinne endiin. Ja nyt kaiken tämän jälkeen, mitä me ollaan tässä maailmassa tehty, me ollaan vihdoin valmiita lopettaa tää sarja ja mennä tappaa Ender Dragoni. Nyt vaan sitten mennään, let's go! Okei, mulla ei mitään hajua mihin mä spawnasin, mä en näe dragonia, mä en näe torneja, mä en näe mitään. Okei, tuolla näkyy joku torni, lähdetään sinne suuntaan, ehkä siellä on dragonikin. Siis tää on jotenkin vielä ekstra kuumottavaa mennä täällä, kun täällä ei ole mitään. Tonne on aika pitkä matka, mutta mä veikkaan, että tää on oikea suunta. Okei, tuolla näkyy toi Endin 1% ja Dragonikin lentää tuolla taivaalla. Meidän pitää vaan jotenkin nyt päästä tonne. Apua, tää Dragoni hyökkää meidän kimppuun jo täällä. Okei. Tää tulee olemaan vaikeampaa kuin mitä mä kuvittelin. Itse kun toi Dragoni tulee tänne, kun mä en tiedä miten mä pystyn bridgeen itteni tonne seuraavaan paikkaan. Okei, me kiivetään vaan näitten esteitten yli ja yritetään vaan jotenkin päästä sille kuolematta. Ja nyt mennään niin nopeasti kuin mä ikinä pystyn, että tää me ei vaan kuolla tässä välissä. Okei, selvittiin ja nyt mennään tonne. Tuolla on kyllä ihan sairaasti endermaneja tuolla päällä. Okei, nyt me ollaan täällä pinnalla ja nyt mä en todellakaan tiedä mitä mä teen. Okei, tää ampu tänne. Onneksi meillä on suojapaikka täällä alhaalla. Okei, noin kaikki endermanit kuoli. Eli nyt me saadaan ainakin enderpealle, jotka saattaa auttaa meitä, jos me tiputaan. Ja nyt meidän pitää jotenkin tuhota noi tornit. Okei, noihin loppuihin torneihin meidän on varmaan pakko vaan kiivetä. Okei, nyt yritetään mennä nopeasti silleen, ettei toi dragoni pysty tiputtaa meitä. Mä yritän jättää vettä aina välillä tänne joka paikkaan, että jos me tiputaan, niin me voidaan hypätä siihen ja saattaa ehkä pelastaa meidät. Okei, nyt me ollaan aika lähellä. Meidän pitää vaan jotenkin päästä tonne ylös. Okei, jättään tähän taas vettä, jos me tiputaan ja nyt vaan kiivetään tonne jotenkin ylös. Okei, nyt äkkiä, mut mun blogit loppuu, eli pakko vaihtaa dirttiin ja nyt vaan mennään. Okei, nyt ollaan perillä. Apua, ei, okei, me kuoltiin. Okei. Onnispa mä laitan tuota vettä tonne. Okei, toi oli ihan sairaan lähellä, mutta meidän on pakko kiivetä sinne uudestaan vielä. Nyt nopeasti, äkkiä. Okei, nyt rikotaan tää. Apua, mä kuulin, että se ampui mua. Okei, tää on ihan sairaan hankalaa. Okei, jos mä vaan ammun sen nopeasti nyt tosta ennen kuin me kuollaan. Apua! Okei. Tää vesi tulee kyllä pelastaa meidät. Okei, nyt vaan ammutaan tää tästä. Ei. Noin. Okei, sitten ammutaan täältä tää toinenkin, ettei meidän tarvii enää kiivetä näihin. Let's go. Ja tuolla vielä yksi, jonne meidän pitää kiivetä.
Okei, nyt meidän pitää vaan jotenkin tappaa toi dragoni, mutta toi on kyllä tosi laidalla. Mä en uskalla mennä tonne sisään ja mä en tiedä osuuks mä siihen tästä. Okei, mä en osu, eli meidän on pakko hoitaa tää povilla varmaan. Okei, kokeillaan jos mä menen tähän, että mitä tapahtuu. Kuollaanko me, koska tää on niin laidassa, että jos se vähänkin tönäsee meitä, niin me kuollaan. Okei, nyt se tulee. Mä en osu, mun on pakko hypätä. Okei, joo. Me ei tehdä tota enää ikinä. Nyt me tapetaan se povilla. Apua! Okei, mä kävelin melkein tonne kuolemaan, mutta onneksi tässä oli vettä. Siis ei saa. Okei, nyt se on niin lähellä, että me mennään tappaa sen miakalla. Okei, yksi sotti, osu. Let's go. Kiitos kun katsoit tätä sarjaa ja tämän viimeisen jakson loppuun asti. Muista tilata ja tykätä. Me yritetään saada tälle kanavalle jonain päivänä 10 000 tilaajaa. Tilaamalla nyt saat osasta matkaa.